Moikka! Tulisit sä iloiseksi, jos saisit meidät kotiisi. Nyt se on mahdollista. Mä ryhdyin palomieheksi, koska olen aina arvostanut palomien ammattia ja sitä hyvää fiilistä, minkä saa, kun kohtaa potilaita ja kun saa olla avuksi muille. Olen mukana kalenterissa, koska haluan auttaa vähävaraisia nuoria lapsia tukemalla heidän liikuntaharrastuksia. Palomieskalenterin tuotot ohjataan Hope ry:n hyväntekeväisyysjärjestölle.